Ootko valmiin? Yeah. Herätetään koko naapuri. Ota rauhassa. Mä en maalaa, tästä taideteos Versace, en pysy eros. Jengi elää ku kissat, 9. elämä menos. Koval työllä mä sain tän kaiken. Jengi on lampait, mä oon paimen. Kova nälkä, mä oon nahne. Pistä sun kädet mun paidan alle. Yeah. Ei sua kutsuttu tänne, lähet takas kotiisi. Paha poika on ollut pienen sasti, please älä soita poliisi. Yeah, me ei tulla klikkaa niin kuin metronomi. Taivas tietää ja elämä opettaa, mut en mä enää opi. Heitä vitos, et mä otan kopi. Pidä siivotia ylös, otan mukaan mopi. Kävin indis, mä oon valmiin sotiin. Hittasin jackpotin. Mä en maalaa, tästä taideteos Versace, en pysy eros. Jengi elää ku kissat, 9. elämä menos. Jeesus kantaa ristiin, 3 kantaa kaunaa. Johdan laumaa lampait, Jordan harjaa hampait. Kirjoitat syntisi ylös, mä otan ne alas. Mun nimi sulistassa vikana. Haava poskes, Mikasa. Halun kaiken, tuntuu etten mitään saa. Yeah, tässä on mun recording booth, mikä vittu äänityskoppi. Siellä on mun mikki. Täältä näyttää mun setup tänään. Mulla on Ableton auki, MIDI keyboard. Sitten mulla on kajari, kuuloke, toiset kuulokkeet, läppäri, hiiri. You know the drill. Kaikki tää sen takia, koska tänään on iso päivä. Se on puhelimet tonne. Tänään on iso päivä. Tänään mä äänitän Koherenssi. Mä oon tehnyt demoi, mä oon kirjoittanut koko albumi. Mut nyt mä ajattelin, että mä äänitän kaikki tällainen putkeen. Kuulostaa tiiäks cleanimmältä, yhtenäisemmältä toi projekti. Mä oon valmiin. Mä oon valmiin muuttaa suomiräppiin, mulla on villasukat jalas as always, mulla on puku päällä. Mä vaan kuvaan videon, tältä tää näytti. Tältä mä näytin kun mä tein nää biisit. Sitten kun kuuntelette, tää äijä teki ne biisit, okei? Yeah! Mä alan nyt äänittää. Feikki, kerro, kuvattiin. Menetyksiä täynnä elämä on. Kaikki voi kääntyä päinvastoin. Kaikki mitä esää vittu! Istoil. Okei, välitilanne vlogi. Ihan vitun kuuma. Miksi vitus mulla on puku päällä? Mä en oo Kanye. Eka biisi takan. Feeling good. Mä kokkaan, okei? Earl Sweatshirtista sekä Mikeista. Kyseessä on artisti nimeltä 3 C-llä 50 puutarhaa. Ota rauhassa. Mä kuuntelen kun puhutaan siitä, että Black Hisu ei oo lupaa siitä. Mä levitän mun siivet, kaikki tulee aikana. Älä tee itelle kiiret, heräsin oikein jalalla viimein. Tää päivä ei oo tavallinen, puen tänään iloisen ilmeen. Hymyilen vastaan, että fuck, otetaan uudestaan. Mä levitän mun siivet. Kaikki tulee aikana, älä tee itelle kiiret. Heräsin oikein jalalla viimein, tää päivä ei oo tavallinen. Puen tänään iloisen vittu kun mä en löydä tätä folderista välillä.
ulos puhe vika. Mun sielu lepää rauhassa mun holsterissa. Sun seinät punaiset, ei oo maalityö. Tee susta idolis näkösen Charlie Kirk. Ainutlaatuinen mullaisi ei oo tarpeeks. Raha puhuu puolesta, mut se vetää vaikeeks. Kun etusormen lepuuta liipasin kaares. Näytä mulle missä säilytät sun aartees. Uusi Tämä biisi on Peter ja tää ei oo niinku biisi vaan Peter. Voidaan luoda ihan tanssia, jos haluatte. Nouskaa ylös. Oikein. Hei! Vamos funky! Kaikki tanssii! Vamos funky! Kaikki tanssii! Ota rauhassa. Noudata sun kaavaa, tervetuloa palatsiin. Lattia on laavaa, kovat ei käännytä takaisin. Kultarealuksi taivaa. Ota karattiin, et pysty vedyttää aikaa. Kellot tekee spagaatia. Oliko sulla jotain asiaa? Pidä pohdista nittiä. Elämä ei oo höyhenet kävely, käpä sillan palettiin.